teillä mitään hajua, mitä se tapahtuu? Tuossa on oikealla ollut ainakin. Näkyy tossa. Siinä näkyy käsi. Käsi. Menkää alas, menkää hellyys. Jäi. Helli jäi. Älkeä, sähän osut. No niin. Ei meidän saitella. Heitän paskaa. Anna mennä. Noin. Ihokos vent. Joo. Venttiin hyppäs. Joo, ventistä tulee. Apua, miten me meen täällä? Pikkuovi. Pikkuovi ja hui! Pikkuovi jäi yks. Ei oo vissiin toista. Tyhjä. Joo, ei näytellä toista jos ei. Kontrolli vika. Bro, vittu on mun seinin läpi. Päälläkin, oliks nyt rekordi päällä? Oli. Mitä kaks? Herää lopu. Boileri. Banaanit hilti. Ei, säkeillä, säkeillä banaanit. Pääsee ottaa aakoon. Säkeillä. Säkeillä banaanit. Joo. Tee kuulostaa penikseltä. Ui saatana. Siinä on vielä yks. Se on aika ilmanen. Toivotaan. Mikä on nähty boilerista yli joskus? Taas. Se maastoutu siihen. Oi, nyt menikin vähän. Onks siin kalaa se? Oliko se etä? Mieheit savu. Ei tiiä se. Ai että möllöpuki. On se etä. Onks täällä kalasi jossain? Täällä. Autolla. Se ei mulle aakata takas. Onneks möllöpuki. Ui, saako. Juoks tohon banaanin lähellä. Semmonen spawn, et pääsee sen muudelle asti. Puskee päät. Bossi meni. Kuuluu niin vaikka. Mä jotenkin tein vaan ne keitä meidän puolteen tai puolta kahdessa, että välillä. Toi on nopee. Tää näitäkin tulee longit. Voi olla. Nice, nice. Työstää vaan. Vähän alkaa sydänpomppi. Ei kai. Vähän vaan. Ei paljon. Selvä toi. Tää on melkein jopa semmonen mitä ei voi ehkä häviä nyt tai inksaa. Kiitos.
Paras peltsu sulla. Kuolleen peltsu. Menee Tero spawnii päivä. Sulla pommisen. Tulee sulla tää. Ei tosiaan, joo, ei ollu sillä. Tää peli oli tarpeeksi jännä jo ilman totaakin. No jep. Vai hei. Tää on mistä jo. Olisiko teidän hetki alkaa puhua utility damagesta? 682, mitä helvetti? Vittu miinukselle jäätte. Otta hossu. Okei, okay, hossu. Otti alemma. 50 HP. Meni tunneliin. Meni tunneliin. Ei nyt oikeesti. Ei vitsi, ne polkee, emme saa kiinni niitä. Sain kiinni! Hossukin jää. Siinä se on vika hossu. Tunneli. Tulee. Joillain toisella on. Vois puskea tonne tunnelillekin. Täällä tuu mukaan. Se valotta se aina. Niin valota miekin. Et oo jos. Vihalt juoksee jo. Ei. Ei. Pääsee tuu vihalt yks. Oikeest mitä? Kaks etupihalt, toinen lähe. Jäi. Ei jäi. Toinen oli naveta luolle. Mikä toi kierros oli? Siis LG vielä ottaa kaks hedun kuolos naisen. Et sä teet. Ihan täys lampu spray pohjaa kaks päät. Joo. Voidaan tekellä tähän vanhan kunnon pislantaku. Mut siis rampillehan se tie vie. Heitä pommi meillä. Menkää kaikki rampit täysin hellin kautta hyvää, niin me jää tähän loppuun tekee jekku. Katsotaan toimiks tää vielä. Mä oon tää koskaan toimi. On. Liian monta. Alhaal yks. No niin, puskee jo väistyks. Vieres yks. Tulee kaksi selkää, radios. Helli ja radio. Pistä mainitlani tähän. Anna yksin. Satiplani. Tämähän se ois. Ihu on ihan kujo. Ai se ladan. Ei se saanut mun raakakka. Ei se on, ei. Just tosta kerkes defu. Jep. Ei edes kerein. Kaksi kerran. Kolme taas. Jäi. Palaa se ehkä vika. Eikä ollutkaan. Saitla. Monta saati täällä kerran? Neljä. Mietin miten se osuma käy sen vitun ne spreisiin rampil. Minä helvetti. Tää tais Teemu vahinkonta vai mistä sä näet? Ei ku tässä sivu ees. Ui, oikin meillä on parempi lähtö. Ei heti laita, slaidaa, slaidaa. Oi perisä! No vaan tuolla tässä. Ai. Oh, menee rengas nurmikon puolelle, yritän jarruttaa. Käänny poikin tai sit katoa, että tuleeks Niklas kyljeen, niin vittu Niklas tulee samalta vaan poikin tai Kuulostaa hyvältä. Mä driftasin vikaa, mutkin. Laadukkaita kisoja. On. Yks ollaan päästy maaliin asti siinäkin, ei vältetty kuolemiselta. Täällä joku tuli nyt lehtoon, että tässä on perleksi se voi tapahtua. Tulee nauraa meidän pihalle omalta serttä. Oi oi, oi oi Niklas, kun siin taas lähden. Älä aja me alle täällä.
Viikaa keulilla, vaan se menee vähän ihan suuntaan. Niin, kun peruuttaa yhdessä pihalle ensimmäis... BB Time 7.47.25. Let's go. Mie oli mutta pitkällä se en. Herra ei, jumala, kun tää vähän pomppuu. Kaikki kuolee tokaan. Apua. Paitsi mie, mie tuli ihan siisti snapi. Mulla on tälleen kannattaa tuputtaa kahta vaihtaa alaspäin kauhean äkäisestä ainakaan. Ei vaan kato paina kaasua tällä vekkeen myöskään. Oi! Oi mitä sentti tälle radalle. Äkillisiin käytöksiin. Ei oikein toimii. Näin tietysti mitä tapaa. Joo, siinä voi istuit aika vauhikkaasti. Joo. Me on tyytyväisen meistä samaa linjaa, niin yhtäkkiä vaan nykää se molempiin suuntaan. Aha, sit mentiin.